No, tervettä pitkästä aikaa. Nyt sitten olisi vähän tässä nyt funtsin kerää, että löysikö nyt huomenna SM Liigan välierissä Kärpät vastaan Tappara. On tämmönen Tappara kannattaja, niin Tapparalla on nyt eväät sitten ratkaista se finaalipaikka sitten huomenna maanantaina. 11. päivä. Niin, tässä nyt on tullaan siihen tulokseen, että laittaisiko sitä pienenmoista vetoa sinne sitten. Katsotaanpas mistäs löytyisi tämä Tapparan oma tää tilasto tai tää, mistä voi sitten lyödä vetoon. Noissa tää paljon muutakin, mutta ainakin tossa. Siellä olisi tommonen kerroin. Mutta voitaisiko tällainen tavallinen veto ja panos. Millähän se uskaltaisi? Olisiko 2 euroa melko kova? Vai laitaanko Kärpille sittenkin? Eikö se oma kotijoukkue, niin kyllä sitä melkoisesti lähtis kannattaa. Tiesit jos finaaleihin pääset, lähtisikö kattoo paikan päälle sitä hulinaa ja meininkiä. Mutta Tsiika taas nyt sitten. Laittaisiko 2 euroa? Siitä kyllä voittais vähän enemmän. Toivottavasti nyt muutkin lyö vähän vetoon. Sais sitten. Kaipa mä siihen euroon laitan, että ei aleta nyt innostua kuitenkaan. Että tämmöisellä summalla mennään. Joo. Tähän oli yksi toinenkin vetosysteemi, johon ois voinut, joka on aika varma tulos. No. Ainakin Tappara lyöty pystyyn, että se pistää samanlaisen Kärpänkin pystyyn sitten. Että finaalipaikka huomenna sitten toivon mukaan aukee. Mut näihin tunnelmia kuviin seuraavassa videossa. Morjes!